oravainen. Siellä. Niin, meni vähän johonkin piiloon nyt. Sinne meni. Tuo taitaa olla toinenkin. Tuolla, kato tuolla rungon päällä. Oi, siellä rungon päälläkin on. On. Siellä on joku pieni kanssa. Nämä on varmaan tämän vuoden poikasia, kun ne on vielä noin. Oi, katos kuka tuolla on. No hei, Pupunen. Katohan. Mistä sinä tulit? Oravia ja pupuja ja Karmakin nyt huomas, niin. Mikä siellä meni? Mikä siellä meni? Oliko pupu? Ai että.